Moikka vaan kaikille. Nyt me pelataan Day of the Doom. Ja me nyt pelataan tässä ja puhutaan kaikenlaisia juttuja ja näin. Mä pelaan nytten Miguelsonin kanssa tätä peliä. Jos haluatte lisää videoita, niin laittakaa tähän Likenialan tekemään videoita. Käy ottaa vähän Doomilta damagea. Joo. Oi. Tekee damagea kyllä aika paljon. Ui! Se hyppää mun päälle! Oi! Tuo Doom kyllä tekee aika paljon damagea. Tää boksiin tää homma. Joo. Doom tekee ihan sairaasti damagea. Niin tekee. Jes, me saatiin Doomi tapettu. Nyt mennään suojaa tätä. Mä oon täällä. Mä boksiin tää. Joo. Tähän tulos. Jäi. Oi ei. Jäi. Ei joku sai Dr. Doomi. Apua! Ai! Jäi. Kukaan ei rikkomassa timanttia. Jäi! Toiselle arvioitiin. Apua. Meidän pitää tappaa 20 kertaa vielä. Mä en saa kyllä niin hyvää lootia tällä. Krakki. Selvitys, että mä voitti. Ota. Tässä. Jäi! Oh my days. Onko tää joku vähän parempi? Ei oo. Tuolla on se Doomi muuten. Käypäs yrittämässä tappaa sitä. Niin saa antaa niille tätä eikä toista. Tai siis eikä tätä. Jäi. Hyvä. Kuusi tappoa nää. Doomi tapettiin. Tuuko se jäi huomenna muuten kouluun? Tuun. Voisin tulla tänään ulos. En mä ehkä pääse. Voisin ehkä kysyä. En mä pääse, Vai kun niin mä olin kipeänä. Mä saan mennä myös ulos sitten. Mä oon tällä viikolla. Monelta sä menet muuten sinne kouluun? En tiedä, mutta Dr. Doom on mulla ainakaan. Ei olekaan.
Ai monet päivän huomaa koulutus. Niin. Oliko se 9? Taisi olla 9-1. Mullakin loppuu läheltä. Tarvitaan pari tappaa. Räkkiduuni. Jes, voittaa. Helppo voittaa. Laittakaa kanava tilaukseen ja tykääkää tästä videosta. Se on heippa!